Jipi! Pitää ruveta kattoo, että sitä soraa on tossa keskellä tarpeeksi. Ja siihen hyvä apu on tietysti tommonen vaahituskone. Noin, nyt on betonin päällä pitumia, ettei kosteus menisi läpi. Tän pitäisi kuivua koko vuorokausi, mutta eihän mä semmoista malta odottaa. Niin jos tuohon reunalle voisi vähän ruveta kokeilemaan, että miten nuo kivet siihen istuu.